5, 4, 3, 2, 1 ja mennään. Lyhyt oikee ja lyhyt vasen. 5. Oikee eri ja vasen nopea pyöreä. 100. Nyppy vasen laita. 5. Oikee helppo ja vasen M. 6. Vasen nopea pyöreä myöhään. 8. Oikee nopea pyöreä myöhään. 7. Vasen nopea pyöreä myöhään. 5. Oikee eri ja nyppy keskeltä vasemmalle. 5. Vasen K pyöreä. 8. Oikee nopea pyöreä. 7. Ei vittu, ei tästä tuu. Nyppy oikea laita. 5. Vasen eri 200. Hae. Oikee K pyöreä ja vasen eri 100. Nyppy 150. Nypyltä oikee K pitkänä. Eli oikee K pitkänä. 8. Lyhyt oikee. 3. Vasen nopea pyöreä pidä ja oikea M alas. Hyvin tulee sinne vaan. 100. Vasen täys 100. Nypyltä vasen täys miinus 100. Vasen eri 100. Vasen K pyöreä. 5. Oikee K pyöreä. 120. Vasen eri ja oikee helppo yli. 120. Vasen helppo. 150. Vasen nopea pyöreä myöhään. 4. Oikee nopea pyöreä 300. Hae. Oikee helppo miinus 100. Eli hae oikee helppo miinus 100. Nyppy vasen laita 4. Lyhyt oikee ja vasen eri älä. Eli vasen eri älä. 5. Oikee eri. Oikee eri pitkänä. 100. Maali. Vasen eri. No nyt se osuu.